Moi! No niin, tänään on sitten vuorossa se viimeinen osa tähän heittokellon pitimeen. Eli se on se osa, johon se varsinainen heittokello kiinnitetään. Siis toisesta päästä siihen kiinnitetään heittokello ja toisesta päästä se laitetaan tommoseen kuulaan kiinni siinä kepissä. No, probleemana tällä kertaa on sitten se, että se on neliskulmasta materiaalia ja meillä on kolmileukapakka. Aha, no okei. No, siihen on muutamia mahdollisuuksia. Vaihdetaan pakka nelileukaseen. Okei, no toimii. Tai tehdään jotain muuta. Toimii sekin. Katsotaan nyt. Mä kokeilen. Mä en ole ikinä ennen tehnyt tätä, mutta katsotaan, jos tästä tulisi jotain. Mä teen pienen jikin, mihin sen saa kiinni sen neliskulmasen kappaleen. No niin, no mistä sitä nyt alkas? Tässä on tää neliskulmainen materiaali, mistä se on tarkoitus tehdä. Ja no niin, siis tämä on nurkasta nurkkaan, jos tuosta mittaa näin päin, niin tää on 20,4 on maksimi ja 20,25 oli toisinpäin. Se ei ole ihan täysin neliskulmainen, jotenkin ei ole, mutta riittävän tähän hommaan. Ja tässä on sitten tämmönen, joka on tällä hetkellä 16 millinen tuo sisäreikä. Ja tästä jää, no, jonkun verran jäljelle, kun mä vetäsen sen 20,4 milliseksi ton reijän tosta. Joten laitetaanpa se istukkaan kiinni. Tässä on jotain maalia päällä, mitä liian. Se on nyt varmaankin sitten siinä. Joo. Katsotaan nyt. Okei. Kovasti se. Saa nähdä minkälaista materiaalia tää muuten on. Ihan pehmeitä on. Okei. 19 millinen reikä. Mites päin nämä syötöt menee? Oikein päin. Sitten vähän kosketetaan. Tän kuulee. Tässä voi käyttää sitten kuuloa. Näin. Miten tää oli näin hyvin nollilla tuokin? Otetaan nyt ensin sitä. Jaa. Kokeillaan 0,25 milliä. Ei nyt yritetä. Tasataan se pinta. Mä haluan nähdä sen, että oi että tää on hyvän olosta materiaalia muuten. Sorvat. Tää ei ole paskarautaa, tää on pikkasen kovempaa, sitkeämpää kuin paskarauta, jotain vähän paremmanlaatuista. Mutta ei ole kuitenkaan mitään älytöntä työkaluterästä, että se olisi siinä. Nyt toi pitäisi mitata toi reikä. No joo, no siis se on 19,33. Okei, annetaan mennä. Aha. Mikäs tää juttu oikein oli? No tää oli
Tyhmä minä. Mä säädin tätä väärään suuntaan. No, oli se ihan oikein toi. Oli kuitenkin jäänyt toi asteikko paikalle, että se oli vaan, mä siirsin asteikon niinku, tai tätähän pitää syöttää niinku tänne minuun päin. Eli mä siirsin tätä kelkkaa niin tonne suuntaan 0,125 milliä. Kun kerran halkasijasta otetaan pois 0,25. Mä en vitti isompia siivuja ottaa tästä. Tää on niin hento terä, ettei tällä viitti. Oho. Se piti hieno ääni. Joo. Ei tää ihan pehmeitä tää materiaali kyllä ole. Okei. Okay. Ja aika. No, vähän semmonen karheenoloinen pinta. Yes. Viimeinen kierros. Tän jälkeen ton pitäisi mennä sinne ihan kiltisti. Nyt se ei ihan mennyt. Mitenkähän paljon tää nyt on? Hetkinen. Ihan niin kuin olisi vähän liikaa täällä. Tämmösiä voi väliin sattua. Joo. Onneksi ei ton pitämälle kerin. Mitä helkkaria? Missäs vaiheessa mä tämän menin munaamaan? Tässä piti olla vain 10 milli. Nyt siellä oli takuulla niinku. Sen näki tosta lastusta, mä näin, että se ei oo. Nyt se pitäisi ottaa vaan se 10 sieltä veksi. Joo, nyt on sen näköinen lastu, että se on 10 milli. Nyt se pitäisi olla semmonen, että se menee sinne just ja just. No niin, no tää. Joo. Menee just ja just. Hyvä. Se on nyt sitten niin pitkälle valmis tämä. Eli nyt mitä mä seuraavaksi teen. Mä halkasen sen sahalla yhdestä reunalta. Rautasahalla ihan vetäsen tämän halki. Siis tää on nyt tämmönen pyöreä pusla. Sisähalkasia on 20,4 milliä, ulkohalkasia mitä lie, ei ole paljon väliä. Pääasia on se, että se on pyöreä ulko. Ja sisältä kanssa pyöreä, mutta eli tää laitetaan tänne sisälle ihan. Joo, ja se menee sinne kyllä sitten. Varsinkin kun se on halkastu, niin se menee aika helpostikin. Ja sen jälkeen kun mä laitan tämän tähän, no katsotaan miten meidän käy. Se pitäisi periaatteessa olla aika hyväkin näin. Mutta katsotaan. Mä palaan asiaan, kunhan mä saan sahattua tuo. Se meni helposti rautasahalla tuommoinen. Siihen tuli ihan nätti halkio. Tässä joku voi kaivella niin kuin jyrsinkonetta esiin ja vaikka mitä, mutta eihän nyt tämmösiä. Seuraavaksi tää sauvahan menee tänne, tää neliskulmainen työmateriaali, niin aika tarkasti itse asiassa menee sinne. Mä laitan sen niin, että tuo ura olisi suurin piirtein tuossa keskellä ylhäällä. Siis tätä niin, että ne kulmat on siellä suurin piirtein noin, että nyt tuossa on toi ura, niin se on keskellä tuossa suurin piirtein. Ja onpa se tiukka. On se ryökäle tiukka. Joo. Mukava tiukka onkin. No, vähän. No, sitten. Tää ei oo tän kummempaa enää tän jälkeen, kun laittaa se kiinni tänne. Kato vaan, ettei siellä ole hirveitä määrää mitään lastuja väleissä. Sitten laitetaan se sinne. No. Ja elementti ihan väärin arvaa, niin se pysyy aika pirun hyvin kiinni siinä nyt. Vaikka siinä onkin 0,2 milliä, se kuullaan kyllä kohta, että miten paljon se heittää. Katsotaan.
Ihan se näyttää suoralta, mutta sitähän ei koskaan tiedä. Tasataan siitä pää, niin sen jälkeen me tiedetään, että onko se tukevasti siinä vai ei. Se selviää tuossa tuokiossa, että missä mennään sen suhteen. Katsotaan nyt sitten. Pian me nähdään. Sen kuulee heti, jos se on vähän... Ei tässä ole mitään ongelmaa. Mä otan ihan pieniä. Joo. Tää on tukeva kuin mikä. Hyvä, hyvä. Miltä se näyttää? Tuli ihan... No... Kohtuullisen hyvä pinta. No niin. Siinä on nyt 5 millin tumppipora. Ja tarkoitus on, että mä teen tonne 10 millin reijän, joka on noin 10 milliä syvä. Tässä on nyt 850 kierrosta. Mä vähän vähensin tätä vauhtia. Ei ole mitään järkeä vetää tätä. Eli ensin tällä tumpiporalla mä vetäsen siihen päähän tommosen pienen alun, mihin on hyvä sitten upottaa se 10 millin terä. Noin. Onkohan nyt kierroksia vähän liikaa? Katsotaan miltä rupeaa näyttää. Kymmenen. Otetaan 11. Mä laitan 12 millistä syvyyttä siihen. Se on 11 nyt. 11,5, 12. Siinä. Se olisi nyt sit se. Ja se on varmaan kuumeni tuo. Oi että! Ja varmasti kuumeni. Joo, ja nää on sitten sellaista kamaa tää lastu, että sitäpä ei parane johteelle jättää. Se on kovaa. Okidoki. No niin, nyt tää huippukelkka on 1,5 asteen kulmassa. Se näkyy olevan se, mikä se pitää olla. Eli se included 3 astetta, niin, eli siis yhteensä 3 astetta, eli 1,5 astetta sivu, niin on hyvin lähellä totuutta. Oikeesti se on 1,43 tai jotakin, mutta 1,5 astetta on hyvä. Eli tää on nyt semmosessa kulmassa. Sen lisäksi tää huippukelkka, mä laitan sen ihan tonne niin pitkälle kuin se menee. Siinä se pysähtyy tuohon. Ja tää on sen takia, että kun mä sitten sorvaan sitä kartioa, niin mun ei tarvi huolehtia siitä, että missä kohtaa mun pitää lopettaa. Tää kelkka ei mene pitemmälle, että se menee just siihen, mihin pitää. Seuraavaksi tässä pitäisi asettaa näitä. Siinä on oikein pieni toi sisäsorvausterä. Se on semmoinen oikein miniatyyriversio. Mun pitäisi koskettaa tätä ulkoreunaa, että mä tiedän missä kohtaa on. Ja tähän tarvitaan nyt sitten kanssa kierroksia. Että... No joo, eiköhän tuo... Onks niitä nyt tarpeeksi? No on siellä 8,5. 1200 niitä pitää olla. No niin! Sitten mä kosketan tota reunaa. Se on siinä. Okei. Ja nyt mä tiedän mihin mä laitan tämän asteikon, eli tämän poikkikelkan asteikon niin, että se on nyt 0. Ja tämän jälkeen mennään vähän sisäänpäin. Ja hetkinen, niin mä kosketan sitten tuota ulkopintaa tuolla terällä ihan vähän. Silleen hyvin hellästi. Tätä ei todellakaan parane tökätä. Siihen selkeä mulla on täällä tämmönen kulkuri. Ja nyt katsotaan saadaanko me se 10 milliä sinne sisään sitä.
Jos mä laitan sen tuohon ihan reunaan kiinni. No niin, ja nyt mennään hiljaa. Kokeillaan, että jos se tökkää ennen kuin... Ei kun se on just 10 milliä. Hyvä, hyvä. Okei, eli nyt tää kelkka lukitaan tähän. Se on siinä. No nyt mä voin vetää tämän ulos täältä. Eli käytännössä nyt tuossa nollassa niin se koskettaa sitä pintaa ihan siellä perällä. Ja mä en pysty tätä tällä poikkikelkalla, kun mä nyt syötän käsin tätä, niin ei pysty vetämään niin kuin yli sitä. No joo, okei. Ja tästä nyt pitää ottaa sitten se 0,5 milliä halkasiasta veksi. Niin, no, katsotaan kuin meidän käy. Otetaan ensin ihan, katsotaan mitä tapahtuu, kun mä vedän tän ihan niin kuin sinne perille jotain pitäisi tapahtua. Joo, jotain pientä tapahtuu. Joo, se on just niin kuin pitää ollakin. Sitten voidaan ottaa, mutta nyt otetaan kyllä pieniä askelia. Että... irti sieltä seinästä se, niin että mä raavis sitä. Juhu! Siellä on nyt semmonen 3 asteen included kartio sisällä, niin että se laajenee tänne sisälle päin. Vähän lämpenikin mukoma. Joo, se on kovaa tavaraa. Eikö tosta nyt synny 45 astetta? Joo. Joutuu pyörittämään väärinpäin, mutta tää sorvi on siinä mielessä hieno vehje, että tässä tää pyörii kaikin päin. Tosta lähetään. Otetaan 0,5 milliä ja katsotaan miten käy. Ei mitään. Toinen 0,5 milliä. Nyt! Katsotaas miltä se näyttää. No vielä vois vähän jatkaa silleen, että se menee yhteen tosta keskeltä. Okei. Katsotaas missä mennään. Noniin. Nyt se on hyvä. Yeah. Mä otan sitä kuvan, niin näette mitä mä tarkoitan, että ne menee yhteen nätisti. No niin, tää oli nyt tässä, eli tämä pää on nyt sorvattu. No, joo, eli mä katkaisen tämän sopivaan mittaan rautasahalla ja käännän ympäri. Tässä mun, onko tää nyt kiristysholkki sitten? Niin tässä on se mukava piirre, että tämän voi laittaa tämän kappaleen tähän toisinpäin. ja sen jälkeen me saadaan sekin pää tehtyä. Sinne täytyy tehdä 1 8 millin reikä ja tasata se pää ja tehdä tämä sama kuvio siihen, eli tämä kaunistus. Okei. Mä palaan asiaan, kunhan mä oon saanut sen sahattua poikki ja niin. No niin, tehdään tää pää sitten. Joo.
No niin, eli siinä on nyt aika tarkka 8 millin reikä, joka on noin 8 milliä syvä. Siihen laitetaan vipukello kiinni sitten myöhemmin. Ja seuraavaksi mä vähän teen sitä optista harhaa siihen. No niin, operaatio optinen harha. No niin, nyt ollaan jo jyrsimellä ja tää tappi on Xn suunnassa keskellä, ei, niin siis keskellä. Ja Yn suunnassa se on 2,5 milliä sivussa tuosta tuon työkappaleen keskipisteestä. 6 millin tappi ja kierroksia on jotakuinkin 600. Ja sitten mä syötän tätä käsin nostamalla pöytää ylöspäin. Ja syvyyteen 10 milliä. Saa nähdä. No siihen ei näyttänyt tulevan juurikaan mitään, mutta siihen kyllä tuli. Eli tuolla on nyt tuommoinen ihan onneton pieni syvennys tuolla toisessa reunassa. Sen tarkoitus on se, että kun se pallo on siellä, niin se pallon kehä ottaisi vain 3 pisteestä kiinni. Jos se on täysin pyöreä, niin se saattaa ottaa 2 pisteestä kiinni. Vain 2 pisteestä. Ja semmoinen se ei oikein toimi. Se todellakaan ei toimi. Tämä saattaa jopa toimia. No niin, tää on nyt tässä ja seuraavaksi tehdään tuohon sivuihin semmoiset hienot uurteet tällä samalla terällä. Tässä on nyt tarkoituksena näillä on se, että sitä keppiä, joka tulee tuohon reikään sen kuulan kanssa kiinni, niin pystyy kääntämään 90 asteen kulmaa. Ilman näitä sitä ei pysty kääntämään niin paljon. Ja nyt tässä on niinku huomattava se, että just se, mitä me äsken jyrsittiin, niin on näin päin siellä. Ei näin päin, vaan näin päin. Se on hyvin oleellista. Tässä voi tehdä sellaisen pienen virheen. Mä ajan tuosta reunasta terää. Tää on edelleen tää 6 millin tappijyrsin. Niin mä ajan 6 milliä. Mä ajan 1,5 millin siivuja. Tää on oikeasti kovaa tavaraa. Sitten mennään ikään kuin. No, se olisi muuten varmaan voinut vetää kerralla kaiken kerralla. Mahtaisiko se ryökäle pystyä jyrsiin sen kaiken kerralla? Se näytti vähän siltä, niin kuin se voisi käydä päinsä. Mä kokeilen. No ei tää tämän monimutkaisempi operaatio ollut. Nonni, mä nyt kuitenkin kaikesta huolimatta taisin vähän pettää teitä. Mä porasin ne reijät tuossa jyrsimässä sitten kaikesta huolimatta. Tulivat pahan suoria ja paikoilleen. Pari reikää joudutaan vielä suurentaa ja kierteet pitää tehdä. No niin, ja tässä on nyt tämä kierteiden teko menossa. Siis tää on kovaa materiaalia. Tää ei ole mitään pehmeää terästä, ei ollenkaan. Siihen nähden. Ja sen tuntee, tää on M6-tappi ja tää pistää hanttiin ihan tosissaan. Ei kuitenkaan liikaa, mutta sillä tavalla, että sen tietää, että siellä nyt on vastusta aika hyvin. Onneksi on terävä tappi.
Täytyy vetää se aika lailla läpi asti. No niin, joo, ja tästä, tietää jo tästäkin, että se ei... Joo, okei, no vieläkin. No niin, nyt saatiin se pois sieltä. Seuraava reikä sitten. On se hyvä, että on tää... Ai niin, tässä on tää nyt lukitus päällä. Mä justeeraan tuon kärjen tohon. No nyt se on sivussa, nyt se on siinä. Okei. Noin. Okei. Tämä on sitten se toinen kierre. Tässä on 2 kierrettä. Mä harkitsin hetken aikaa, että teinkö mä näihinkin differentiaaliruuvit. Se olisi voinut olla hyvä ratkaisu, mutta sen voi tehdä vielä, jos haluaa. Sillä tavalla, että laittaa sinne semmoisen mutterin. Mutta katsotaan. Okei. No näistä tulee ainakin tiukat kierteet, se on niin kuin täysin varma. Huomaa kyllä jo. Niin ja tää on siis lastua työntävä tappi, eli tätä ei tarvitse peruutella. Se on läpi asti se. Nyt vaan otetaan pois se sieltä reiästä. Hyvä tuli. Ja tapissahan ei ole lastuja oikeastaan ollenkaan, että ne on kaikki siellä jossain. Jaha. Minkälaisia kierroksia tollaselle voisi yrittää? Mä en yhtään tiedä, mutta katsotaan. Tää on itse asiassa aika hyvä. Joo, ei muuta kuin menoksi vaan. Mä vedän tän varmaan muuten kuiviltaan. On aikamoisen jurraa. Se on kohta läpi. Joo. Sepäs olikin muuten varsinainen reikä porattavaksi, mutta se on siinä nyt. Noniin, tämä vedetään sitten läpi asti ja tää, onkohan tää nyt oikein? Se on todella noin, joo. Eli tää vedetään ensin 7,9 millisellä ja selkeä mä vedän 8 millin kalvaimella siihen perään. Tää tekee erilaista lastua kuin tuo äsken. Enemmän tommosia fleikkejä, hiutaleita. Ja se meni kyllä paljon nopeammin läpi. Noniin, siinä on 7,9 millin reikää, nyt se pitää kalvaa 8 milliseksi. Pistetäänpäs vähän vähemmälle, katsotaas. Toi on liikaa, toi. Noniin, nyt. Okei. Toi näyttää aika hyvältä. Selvä. Ja tähän tarvitaan sitten leikkuöljyä kanssa. Tää ei niinku kuivi. Tätä ei parane vetää se kuiville. Mä laitan tonne varteen tätä öljyä, se valuu sit siitä alas tonne terään. No niin, nyt nähdään sitten.
Lisää öljyä. Vielä vähän matkaa pitää mennä. Tää on 8 millinen tarkka reikä sen takia, että tästä saadaan sitten... No niin, nyt se on läpi asti. Se on erittäin tarkka 8 millin reikä, veikkaisin. Voidaan tsekata se vielä vaikkapas jollain semmosella vehkeellä, mikä siihen reikään aikanaan tulee. No. Hoppa! Se hujahti sinne. Tämä pitäisi nyt mahtua tähän nippanappa. Aivan. Se menee siihen nippanappa niin sanotusti. Hyvä. Nyt tässä on enää jäljellä sahaus. Ne halkiot. Ja mä oon nyt väitellyt itteni kanssa, että miten mä se teen. Mutta katsotaan. No niin. Kyllä mä nyt sitten lopulta päätin kuitenkin kiekkosahalla hoitaa tän. Ja tää on sellaista jänskää materiaalia, että en tiedä. Katsotaan. Tässä on, mä vedän 6 millin siivuja kerrallaan. Mä en usko, että on niin hienohampainen terä, että tänne saattaa jäädä lastuja väliin. Ja heti kun sinne jää lastuja liikaa, niin se jumettuu ja sitten sen jälkeen se räjähtää. Täällä takana on magneetti ihan sitä varten, että se mun toiveena on, että se pyydystäisi. Mitäs jos mä laitan sen tohon? Sen pitäisi periaatteessa tostakin pyydystää kaikki ne, jotka sieltä tulee. Sieltä tulee parvi niitä. No niin, ja nyt ei muuta kuin hyvää onnea ja menestystä. Ja mä syötän tätä käsiä. Kierroksia tässä muuten on sitten 100. No nyt sitten nähdään mitä tapahtuu. Tää on eka 6 milliä. Ja toihan ei ole suora tuo terä ollenkaan. Että ei pitäisi tapahtua muuten by the way yhtään mitään. Niin ei tapahtunutkaan. Kas vain. Ei mitään. Selvä. Seuraavat 6 milliä. 1, 2, 3, 4. Nyt tapahtuu. Pärisee tietysti niin... No ei kyllä tähän. Tarviskohan tähän laittaa vähän öljyä? Menee kyllä kevyen oloisesti, mutta se öljy tekee taas sit sen, että ne ei puruttu pois sieltä. Siinä on semmonen harmi siinä öljyssä. No, se oli ensimmäinen siivu ja 6 milliä. Se meni ihan vaivattomasti läpi. Siihen en kyllä nyt laita öljyä. Siis 4 kierrosta. 1. Oho, peruutetaan vähän. 2, 3, 4. No niin. Nyt nähdään seuraava sitten, kuinka tässä käy. Parempi vetää vaan aika hitaasti. Se on läpi se.
Mä pysäytän sen tohon tietystä syystä. Kuinkahan paljon mä uskallan sitä painaa vielä alas tosta. Siinä ei nimittäin oo, kun jos mä vedänkin vaan 3 milliä. No nyt laitetaan se päälle, kun mä peruutan tätä. Näitä ei siis silleen, että toi on paikallaan, niin parane paljon peruutella. Otetaan vaan 3 milliä. Mä luulen, että se 3 milliä nyt riittää tällä kertaa. Katsotaan. Katsotaan. 3 milliä. Eli 2 kierrosta. 1, 2. Tässä on nimittäin semmoinen pieni ongelma, että toi ei oikein mahu toi. Siinä ei yletä tuo terä ihan perille asti, mutta katsotaan, olisiko tää nyt sitten. Kato, se on liian ylhäällä. Täytyy nostaa sitä vähän. Okei, siinä on hyvä paikka. Meniköhän se poikki? No sen kuulee muuten äänestä. Ahaa, melodinen. Okei. Tää puoli on ilmeisesti nyt okei. Ja sitten tää toinen pää ihan samalla tavalla kuin tuo edellinenkin. Se toimii aika hyvin. Okei. Ensimmäinen veto oli siinä ja sitten tulee itse asiassa viimeinen tälle puolelle. 1, 2, 3, 4. Tän pitäisi olla nyt ihan okei. Katsotaan nyt sitten, kuin meidän kävi. Se oli siinä muuten. Joo, ui kauheet. Se. Onko sillä hyvä ääni? No, tässä ei ole kovin häppöinen. Se edellinen soi hienommin. Okei. Tää on muuten purseiden poistoa vaille valmis. No niin, nyt sitten katsotaan, mitä tästä oikein tuli. Eli meillä on tässä tää varsi, tässä on tää jalka, vähän niin kuin laitetaan tää ensin tähän. Se on vähän tiukan oloinen, se on nyt siellä. Sen jälkeen, no mä laitan tän näin päin, että mä pystyn vähän, no, ja tämähän kiristetään tästä. Ja se on todella helppo kiristää, eli menee tiukalle tosi nätisti. Sitten meillä on tämä, joka menee tänne päähän. Noin. Se menee sinne noin, mutta nyt se on ihan liian löysä. Sen voi kiristää sellaisen sopivaksi. No niin, nyt se on aika hyvä. Ja se, mikä tässä on hyvä juttu, on se, että se säilyy tuommoisessa kireydessä iät ajat. Eli sitä ei tarvi enää lähteä säätämään tuota, paitsi tietysti sitten joskus. Mä tein pienen virheen tässä, eli tää ei käänny ihan 90 astetta, koska mä en jyrsinyt noita uria tuolta riittävän syvälle. 3 milliä lisää olisi ollut ihan hyvä. Yeah. Oho. Niin, se pyörii tuo tanko tuolla. Mä ihmettelin, että mikä nyt on. No sitten, miten tähän laitetaan näitä heittokelloja? Mä otan täältä jonkun hyvän version, joka näyttävän näköisen. Tossa on näyttävän näköinen heittokello. Eli tämähän
Jaa, tässä on joo. Eli tämä voidaan, siis tässä on näissä on melko lailla aina mukana tämmöinen adapteri, jonka saa 8 millin reikään tänne. Se meni sinne, joo, vähän oli tiuka oloinen kyllä. Ja sitten tämä heittokellon saa tähän päähän kiinni, kun mä nyt löydän sen uran sieltä, noin. Joo. Pitäisköhän tätä vähän... No niin, eli siinä on nyt tämmönen heittokello. Toivottavasti se näkyy. Näkyykö se muuten siellä kamerassa kunnolla? No näkyyhän se. Ja tämän voi kiristää. Tämä oli kyllä niin tiukka, että tätä ei tarvitse kiristää, mutta tästä kun vetäsee tämän tiukaksi, niin tämä lakkasi yllättäen pyörimästä. Ja se on niin, tähän varmaan, voisi sitten vielä vähän kiristää. Noniin. Sanotaan, että se on erittäin pitävä. Joo, noniin. Ja kohtuullisen helppo poistaa. Jos vertaa tuohon edelliseen, mikä mulla on, niin sitähän joutuu niinku rystyset verillä suurin piirtein kiertämään. Ja tämän saa irti täältä tietysti. Tulee nyt. On se vähän tiukan oloinen, mutta joo. Siis se on nafti tuo reikä ja ihan tarkoituksella. No, nyt sieltä pitäisi olla purseet pois niin, että tämä heittokello menee siihen ihan, joo, näin. Eli siihen saa laittaa heittokellon kiinni ja jos se tuntuu löysältä, niin kuin nyt vähän tuntuu, niin tosta kun vähän kiristää, ei tarvi kovin paljon kiristää, niin se jämähtää siihen niin, että heijaa. Sitä ei pidä kiristää liikaa. Se saattaa rusentaa tämän heittokellon mekanismin tuolta. Ja poishan se lähtee helposti, kun ottaa vaan pois sieltä. Eli tuohon tulee tavalliset heittokellot, tuohon tulee sitten noin vipukellot. Ja tähänkin voi laittaa vipukellon, mikäli haluaa. Joo, semmonen. No niin, Huib Hollannista teki ja kuvasi oman pitimensä. Differentiaaliruuvin kahva on oleellinen osa ergonomian kannalta. Vaikka kiiltävä pallo onkin ihan hyvän näköinen, niin toi on kyllä liukas. Neliskulmaisen kappaleen saa kiinni sorviin kiristysholkilla. Tässä neliskulmaisen kappaleen halkaisut tehtiin ensin vannesahalla ja sitten viimeistely kiekkosahalla. Kun työkappale on valmiiksi halkaistu, niin silloin kiekkosaha ei takerru niin herkästi siihen työkappaleeseen. No, Huib käytti kiekkojen tekemiseen alumiinia. Toi musta pusla on muovia ja sen tarkoitus on estää alumiinin raapiutuminen terästankoa vasten. Tossa se muovipusla on korvattu pronssipuslalla, koska muovipuslaan liima ei tartu niin hyvin. No niin, nyt on liukkaan pallon tilalle tullut ihan kunnollinen nuppi. No joo, tässä mun versiossa ei ole kahvoja,
Ja viimeistelykin on oikeasti aika karkea. No, mä laitan tähän loppuun vielä dokumentteja niin, että jos joku haluaa, niin voi tehdä tällaisen. Tässäpä oli tää jakso ja nyt se heittokellon pidin on sitten valmis ja kyllä te tuutte näkemään sitä mun tulevissa videoissa aika paljon mä luulen. Seuraava jakso sitten, siinä mä katon, että jos mä jonkun kesken jääneen projektin vien loppuun. Täältä löytys hitsauspyöritintä. Sitten taitaa olla tommonen kompressori. Ja kun oikein kauas menneisyyteen mennään, niin sieltähän löytyy vielä induktiolämmitinkin. Pitäisköhän mun tehdä ne kronologisessa järjestyksessä vai miten? No, joka tapauksessa ensi jaksossa nähdään joku näistä. Ja siihen asti sitten. Hei hei!